Tervetuloa jalkapallon ystävät tänne KPV:n klubille. Tulevana perjantaina tulee se huikea talven herkkupala. KPV vastaa Jaro Rantaderbyn Suomen Cupin merkeissä. Meillä on täällä paikalla tänään joukkueen valmentaja Jarmo Korhonen sekä pelaajista edustaa Patrik Byyskata. Tervetuloa. Yes. Aloitan Patrik susta. Teet paluun Kokkulaan ja KPV:hen tänä talvena. Miltä on paluu tuntunut ja miltä uusi joukkue vaikuttaa? Kiitos. Tosi hyvältä. Ollaan menty aika lujaa. Itse tuli vasta tuossa tammikuun lopulla ja sai ihan hyvän treeniviikon itselle. Sitten sairastui, oli oikeastaan kolmisen viikkoa sairas ja sain siihen kaksi peliä alle. Saatiin ihan hyvät tulokset siitä, että Vepsu-tasuri on hyvä tulos. Kolme omia, mutta tehdään kolme vieraissa, että kyllä se pitää niinku riittää, että jos tehdään kolme maalia. Ja sit ihan hyvä peli tuolla Helsingissä tai Vantaalla ja voitetaan 5-1. Sillä on ihan hyvä alku, mutta paljon töitä. Miten joukkue ja valmennus on muuttunut muutaman vuoden aikana, kun olette ollut pois kuvioista? No joo, onhan tämä kun Jamo oli viimeksi, niin onhan tässä niinku paljon muuttunut asioita, mutta kyllähän tässä nyt itse on tullut seurattua ja tiedän kaikki pelaajat onhan kaikki muuttunut, joo. Kyllä. Mitä sun mielestä, miten sä oot itse muuttunut pelaajana tuossa Norjan olon aikana? No, totta kai tässä iässä nyt enää muutu niin paljon, mutta et mitä Norjassa nyt oppii ainakin, että niinku lujempaa pitää pelata ja pitää juosta paljon enemmän. Että tänä talvena on keskittynyt siihen, että on hyvässä kunnossa. Vähän tuli takapakkia tuossa, kun sairastin, mutta en mä pystyisi niinku reenata tällä tavoin, jos ei mun olisi tehnyt sitä duunia silloin marras-joulukuussa. Et kyllä se juokseminen on semmoinen, että se pitää juosta paljon enemmän ja sitten pelataan paljon lujempaa ja ehkä paremmalla temmollakin, että pitäisi syöttää paljon lujempaa, että me syötetään liian hitaasti täällä, että se huomaa reeneissäkin, että se on niin kuin liian hidasta se tekeminen niin. Sitä pyrkii sitten, että itse näyttää muille, että miten pitäisi tehdä, että muut tekee sitä ja totta kai mä opin sitten. Siellä on hyviä jätkiä, Milokselta oppii vaikka mitä, että sillä on niin kuin paljon hyviä juttuja, mutta niin, näitä asioita. Ja tosiaan viikonloppuna niin tiukka derby tulosi Jaroa vastaan ja Jaro laittoi pelille sitten SJK:n koville. Millaista matsia itse odotat? No mä nyt olen kuullut vaan Jarosta paljon juttuja. En lähde silleen puhu Jarosta mitään, koska en tiedä siitä mitään enkä muiden puheitten mukaan, mutta kyllä me lähdetään niinku keskittyä siihen omaan hommaan ja nyt tulee sellainen peli, että nyt pitää niinku, periaatteessa meidän pitää niinku kontrolloida sitä peliä, koska se on niinku se meidän päävastus, että jos me nyt ei Vepsiä vastaan niinku kontrolloida sitä peliä, niin se on aivan okei, että siellä pitää kuitenkin olla tasokkaampaa se pelaaminen ja ne on tottunut pelaa sillä systeemillä ja se niinku, miten Vepsu pelaa on tietyllä tavalla parempaa ja pitää olla parempaa, että se on veikkausliigatasoa, mutta tämä miten me lähdetään niinku Jaroa vastaan, niin se pitää olla niinku kontrolloitua pelaamista ja meidän pitää periaatteessa hallita sitä pelaamista, jos me halutaan voittaa tämä sarja. Et se ei voi perustua liikaa niinku sattumiin ja semmoisiin yksilöiden niinku tekemisiin. Pelin hallinta ja kontrolli, sanoit tuossa, mitä muita avaimia tarvitaan tuohon peliin, että voitatte Jaron? No tuolla oli paljon hyviä juttuja tuolla Vantaalla jo, että sitten kun voitetaan pallon, niin sitten lähdetään niinku lujaa eteenpäin. Mä tykkään ainakin itse, niinku, että me pidetään sitä palloa välillä ehkä liian hitaasti, mutta sitten mistä Jamokin tykkää, että sitten kun voitetaan, niin sitten lähdetään lujaa. Ja sitten kun mennään, niin mennään niinku linjojen taakse. Eikä silleen, että se on pitkä pallo, vaan se on tarkoitettu syöttö. Kyllä meillä se, niin kuin, mun täytyy sanoa, että tässä on tosi semmoinen nöyrä porukka. Arvo on ollut tämmöisessä porukassa, missä ei ole niin kuin hirveän monta taiteilijaa. Ehkä mä oon se yksi
niistä, jotka taiteilee eniten, tai Kosti, mutta Kosti on kyllä niin kuin ulkomaalaisiksi tosi nöyrä poika, että hyvä jengi on kasassa ja niin, lähdetään nyt sitten siitä, että keskitytään siihen omaan hommaan. Kyllä, ja niin kuin tuossa puhuttiin, niin Jaro varmasti taistelee kesällä myös noususta ja on ilmoittanut myös nousun tavoitteeksi, niin varmasti iso kunnia olisi ottaa eka voitto Rantaderbystä tässä Suomen Cupissa. No joo, tosiaan tässä nyt tämä Suomen Cup nyt mun mielestä ei mennyt niin, miten pitäisi, että mun mielestä meidän pitäisi voittaa kaikki pelit, mutta tämä ei ole nyt se meidän tärkeä homma. Että ehkä tämä on vähän tärkeämpi sillai faneille ja ehkä semmoinen Kokkolalle, että me voitettaisiin tämä peli kuin että taisi meille. Kun tämä jengi on vähän sillai, ollaan niinku reenattu hyvin, pojat on reenannut tammikuusta asti hyvin, mutta tämä nyt on rakennettu vähän tällai, pikkuhiljaa tullut palasia kohille ja ollut sairastelua ja sun muuta. Tällä tuloksella nyt sinänsä ei ole mitään merkitystä, mutta mä voin luvata se, että joka jätkä haluaa voittaa tämän pelin, että tämä peli ei, niinku, ei vitti hävitä. Se on tärkeä tälle koko niinku prosessille ja projektille. Aivan. Kiitos Patrick haastattelusta. Kiitos. Annetaan mikki sitten joukkueen valmentajalle Jarmo Korhoselle. Jarmo, 4 peliä takana ja 5 pistettä, niin pistä vähän valmentajan näkökulmasta. Ootko tyytyväinen tuloksia ja joukkueen pelaamiseen tuolla kentällä? No ei tietenkään voi tyytyväinen olla tuloksia, koska ei ole voitettu kaikkia pelejä. Mutta niin tietenkin nyt se pääajatus ja tavoite on, että me saatais niin kuin palanen kerrallaan kuntoon tuossa joukkueena tekemisessä, ja se on niin kuin se meidän ykkösjuttu tällä hetkellä, ja niin tämän maaliskuun osalta varsinkin, niin tavoite on, että me saadaan sitä joukkueena tekemistä sekä puolustussuuntaan että hyökkäyssuuntaan, niin saadaan sitä kovemmalle tasolle, ja ennen kaikkea ne tilanteen vaihot, että niissä pystytään reagoimaan huomattavasti nopeammin, mitä tähän asti on tehty. Että siinä meillä on niin kuin askareita tässä jäljellä olevalla maaliskuun ajalla. Ja joukkueessa on tullut paljon uusia pelaajia, niin miten uudet kaverit on päässyt sisään joukkueeseen tässä talven aikana? Ja tuleeko mahdollisesti vielä jotain muutoksia ennen kesää? Joo, uusia pelaajia on tullut jonkun verran. Näissä on koitettu olla niin sillä tavalla fiksuja ja tehdä hyviä valintoja ja näyttää, että me on niin kuin siinä onnistuttu hyvin. Pelkkä niin kuin pelitaito ei riitä, vaan pitää myös olla sitten muilta ominaisuuksiltaan sopiva joukkueeseen ja ennen kaikkea joukkuepelaaja. Niin kuin tuossa Patukin jo tuumaili, niin kyllä mun mielestä me ollaan aika hyvin onnistuttu siinä asiassa. Ja Suomen Cup uudistettiin isosti pari vuotta sitten, niin miltä sun mielestä tämä nykyinen järjestelmä tuntuu? No tämä on tietenkin hyvä järjestelmä meille ykkösen porukalle ja varmaan muutama kakkosen porukka, mikä siinä mukana on, mutta eihän sillä sinällänsä niin kuin Cupin kanssa ole tekemistä, mutta niin menköön nyt sillä nimellä. Me saadaan tässä hyviä pelejä, virallisia pelejä, ja aina kun on virallinen peli, niin se on huomattavasti jämäkämpää silloin aina yleensä se kaikkien tekeminen, ja panos kun on pelissä, niin totta kai se aina antaa lisää vauhtia sitten siihen, mutta jos tässä jotain sais niitä muutoksia toivoa tähän, jos tällä systeemillä järjestetään, niin varoituskiintiö, että ei tarvitsisi Cupista siirtyä sarjaan, koska siinä rangaistaan vähän semmoista joukkuetta, joka menee Cupissa pitkälle ja pärjää hyvin, mutta väkisinkin niitä varoituksia sitä tippuu, ja tavallaan mitä paremmin sä pärjää, niin sen kovemmin sua rangaistaan siitä varoitusten muodossa, ja se saataisiin vielä järjestymään sille, että olisi vaikka 2 keltaista ja pelikielto koskee Cupia. Mutta me ei varmaan sitä tässä tilaisuudessa voi päättää eikä ratkaista, mutta tulipahan mieleen tämä asia. Kyllä. Ja tosiaan perjantaina Jaro vastassa, niin vähän valmentajan näkökulmasta, mitkä fiilikset tuohon ja kuinka paljon tuo derby tuo ylimääräistä energiaa valmistautumiseen? Niin, no on se tietenkin niin kuin kun Jaro on vastassa, että on se sitten Cupin peli tai sarjapeli tai reenipeli, niin ainahan se niin kuin on semmoinen peli, mihin lataus löytyy varmasti molemmin puoli ihan itsestäänkin. Niin pyritään jatkaa sitä. Viime kesänä me saatiin niin Jarosta pientä niskalenkkiä otettua, ja ei me sitä nyt ilmatteeksi pois anneta. Että totta kai me halutaan voittaa se peli. Millaisia elementtejä itse haluat nähdä oman joukkueen pelissä perjantaina?
No kyllä se joukkueena tekeminen, niin kuin tuossa jo sanoit, mihin tässä nyt koitetaan keskittyä, että siinä alkaa selkeästi näkymään, että me pelataan kaikki samaa peliä, että hyökätään yhdessä, puolustetaan yhdessä ja vaihdetaan tilanteita nopeasti, että totta kai sitä niitä asioita haluaa nähdä. Ja tietenkin sitten, että pelataan paikallispeliä, niin kyllä se intohimo pitää näkyä siellä, että kyllä pitää niin kuin hallin seinien paukkua ja rytistä. Että. Kyllä sitä varmasti tullaan näkemään. Entäs mikä on joukkueen terveystilanne ja pelikentätilanne tuohon tulevaan peliin? Terveystilanne on kohtuu hyvä, siellä Oskari Saviranta on poissa siitä pelistä kuumeen takia ja muutenpa meillä taitaa olla kutakuinkin kaikki niin kuin, ainakin tässä vaiheessa, mutta tässä on vielä monta päivää perjantaihin, että on tässä matkan varrella oppinut, että yleensä kerkii tapahtua paljon asioita ja oletan, että ennen kuin kick-off on, niin tapahtuu vielä paljon. Kyllä. Kiitos teille haastattelusta ja kiitos katsojille seurasta. Perjantaina iso peli tiedossa, joten vihreää päälle ja Sankojoukko kannustamaan KPV-voittoon. Nähdään Kipparihallissa kello 19.